Varmaan. No tämä on se servulla vielä. Oh. No miten mä nyt vittu pääsen pelaan sinne? Tossa. En tiiä. Yllätys, että hävitti. Mä vaan saan ku vitun levelin. Onks sä nyt mun kanssa? Oon täällä jossain. Mitäköhän sä meet tuo? Yli 200 metriä, tuuks sä hakee mut? Voi mä tullu. Miten tässä pääsi auto? Okei, me and Slimmy. Vittu. Tota, mitä tää peli on? All Points Bulletin. Yeah. Pitää laittaa... Vittu, nää äänet huutaa ihan saatanasti. No niin, oisko nyt parempi? Mitä sä nyt oot? Mä oon täällä droppipaikalla. Mulla ei oo aseita. Niin, no sä oot varmaan käynyt laittaa ne sieltä... Silloin mä voitin silti. Kato, eka voitto. Eka voitto ja saanut vähiten rahaa. Nyt pitäis kertoa mailboxillakin. Mulla on 3 viestiä näköjään tullut. Mikä sun nimi oli? Fuck me. Aa. Mä oon fuck me. Nyt sä oot fuck me. Ja mä oon fuck me. Ihan vitun sama. Ei ku ei autoa, kun missä on mailiboksi? Sleepy! Saiko täältä muuten aseita, jos meni tonne jonnekin Britneylle tai... Mä en itseasiassa, en mä vittu edes muista. Mä käyn tuolla Britneylle kautta, olisiko sillä aseita. Tuuks mä hakee sut? No minä tiiän. No. Sä olisit tossa ihan vieressä. No sama se oli. Ei vittu mä... Ai ajo mun päältä! Oho. Oliks tässä ennen toi, että pystyi ajan päältä? En mä muista. Voi vitun kyrpä. Mun mielestä me ei se oltu valmiita. No no, paskapeli on paskapeli. Tuon hakee! Joo, mä otin vaan paremman auto. Niin taas se vitun jenkkirassi ja sit se ei pysy tiellä ollenkaan. Mikäköhän tässä oli käsijarru? Mä vittu tiedän, varmaan välilyönti olisi kuullut. Oho! Tässä ei tuo kujalla. Noniin, voi vitu kyttää ja mun auto heti katolle. Noniin. Tuu sit alas, sieltä sillalta. Vittu mä otan tän auton. No, mä en tiedä kun pääsen alas. No mitä vittua siellä nyt tapahtuu? Mä en käynyt helvettiin. Miten mä nyt pääsen alas täältä? Aa, tosta. Mä pakitan alas. Kato kun mä tuun. Joo. Ja sitten tulitkin. Nyt sulla hieno auto. Käänny, käänny! Yes, hyvä. Mennään. Joo, mä oon sit vähän seuraa suosi. No ilmeisesti. No tulee! No, tännehän pitää mennä. Ai. Mutsi se on tossa. Vittu se juoksi ohi, perkele! Et saa kiinni. Et varmaan saa. Mun auto näytti ihan vitun kovalta, mutta... Tää oikeesti kulkee ihan vitun hitaasti. Yes, riitti vauhtikin vielä. Joo, välilyönti jos käykä. Mutsi se on tossa. Paijas oli tossa. Oho. Pää rifto. Tuonne vasemmalle sitten. Sori. Tulee. Tossa oli ukko. Auto! No joo joo, mä tuu... Varo, oi vittu, aja päältä saatana! Mistä vittu, tuolta ovista? No niin, voi vittu saa perseestä. No mulla ei oo asetta, saatana! Mitä mä voin tehdä? Aja päältä saa, lähe karkuun. Voi vittu, saapu mun au... No niin. Mä räjähdin.
Joi. Ihan perseestä. Joko poistaa pelit. Varo, tuot sivusta ammutaan sen koko ajan. Kuole nyt saatana. Vitun ämmä. Yo fucking pussy. Kato mun persettä. Niin sulla oli toi, niin sulla toi vitun ruma paitakin. Vitun loistava. Mennään! Mitä nyt teet? Tuuks sä mun perässä vai mitä sä teet? Joo. Heti kun aletaan katoa ammuskelemaan, tuu sun eteen. Operaatio lakut eteen. Ai vittu, tuo nurkalla meni äi. Mä voin tuu kurkistaa. Mihin vittuun se nyt meni? Sä varmaan nyt juoksit tätä satanan puljua ympäri. Tossa! Tässä näin! Mene vittuun eestä! Ähähähä, se kuoli. Vittu, nää nyt juosta just eteen, saatana. Varmaan osuinkin sun. Ai vittu, tosta sivusta! Kaksi ukkoa! Mulla ei vittu mitään ase. Vittu, noin aatit räjähtää hitaasti. Pitäisikö sun käydä hommaa sitten sieltä... Sieltä vitu sosiaal... Mikä paska se nyt onkaan. Niin. Sieltä käydään järkkään sitten pyssyt. No menee! Mä vielä. Ei vittu kyttömiä saa ambulanssilla mun päältä. Siinä se on! Vittu, lähes sen perään. Miks teetään vittu pakettiautolla? Mä haluaisin ottaa tällasen paska. Vittu. Mutta jos sä niinku tässä, kun sä oot rikollinen, sä pöllit auto, niin miten kytät sitten se hoitaa? No en mä tiiin. Onks sä nyt jonkun vihun perässä siellä? Mä en räjäytti mut. Shut up! Mä jo pistän tähän peliin saatanasti rahaa, että... Tossa on Slimin mutsi. Oho. Näin sun mutsin pikkuhouset. Nää ois ihan tonnikalalla, voi vittu. Kilo kaupalla limaa. Kato vasemmalle, mä oon katollaan täällä välikossa. Mä tuu. Tuu nyt auttaa. Mä tuu. Mistä vitusta mua nyt porata? No niin, mä tuu. Onks tää täällä vitun poliisiautolla? Joo. En mä pääse kyytiin! Mene! Ai haa! Miten tää pääsee ikkunaan? Niin näin. Meneekö me eteenpäin vai taaksepäin? Oha, mä enää pysähdy. Mä tulin autosta pois. Kouheen rokki soittu tää kyttää auto. Tai tää menee vitun tekno. Ai suoraan vaan. Vedetään Terminaattori. Vaikka ei tuo okei tänne, pitää vähän pelotella. Oli siinä. Oli joo. Heitä ympäri vaan. Ei se. Meitä nyt onnistunut. Takasin vaan. On niin raskas auto. Tää Austin Powersin skene vittu. Noniin. Ja kyljälteen tähän, mitä se on vielä puuttunut. Edessä. No menee! Aja päällä! Aja jolle vielä vittu! Hyppä suoraan alle! Voi näitä tappua ja tollaankin hakee. Minä kai pitää mennä tuonne oikealle, Captura. Mä oon ainakin joku mielestä. Tapoin mutsis tohon. Touhee teknopoppi täällä tässä vitun rahankuljetusautossa. Ei tosta pää, mennään pihalle. F-stä sitten pääsee yli. Kyllä on vittu koomiset näppäimet tässä. Mä tuun kapturoimaan! Mä ammun sut. Mä ammun sua. Oi niin ruma. Sä oot ihan vitun ruma. Mä tästä varmaan saa limonadiin.
Ja limo. Mitä sä mitä? Lähetään! Meidän pitää puolustaa. Oh, joo. Sustahan on sitten ihan hirveesti hyväty. Nyt, mä menen häirittää niitä vaikka. No en minäkään täällä vittu jaksa olla, mä oon pelottu. No niin, tässä on vittu sementtiauto! Ota säkkiä. Joo, mua ammutaan. Aja! Räjähtää! Mä yritin puolustaa sua, Slimi. Mä oon loppu kuulas, vittu! Mä tää vittu revolverilla yritin räiskiä, vittu. No niin, nyt ne vie ton paikan. Ei se mitään. Onks sulla vielä sementtiauto? Oh. Ah! Ah, kuolet kumminkin. Mä ei kun siis puhun kun toi kadulla huusi joku ämmä, että I don't wanna die, ja sit mä oon sitä, no ok, ja sit mä oon sitä pistolilla selkä. Pysähdy! En puhunut sulla. No, ryöppää se! No aika helvettiin tätä autosta. Mä tuun auttaan teitä mun sementtiautolla. No joo, tietäis itekin mihin menis auttaa ja mitä. Et saa kiinni. Tonne Iillähän me kuoltiin viimeksi, vois mennä sinne hengaan. Siellä katolla on tyyppi. Siinä. Tässä takana! Älä kujalla! Pakitin se on hyvin pää. No me tappaan se. Mä millä? Mä vittu oon päältä. Mun rumalla olemuksella. No tossa se on. Ei tällä vauhdilla kyllä päälle pääs. No pakita helvettiin sitten mä menen. Pakita! Ei vittu se ei jääny alle. No nyt mä oon täällä kaikkien ammuttaana. Tuu auttaa! Tuu pihalle. Tule vittu tänne. Mua heitettiin ranaatilla. No niin, mä kuolin. Luultavasti mäkin kohta. Saatana. Mä heitän naattia vaan tohon mun naamani, että... Tuu äkkiä tänne! Tuun pelastaan sut. Me vallotettiin tää yksimästä. No yllätystä hävittiin vittu. Later! Nyt mä yritän käydä tossa jossain kaupassa. Mun mielestä ei onnistu täällä nää. Sun pitäis, no me kokeilemme siinä helvetin pyssyautomaatilla. No niin menkin. Siviili, tapanko siviili, tapanko? No tapa. Ammunko mihin jalkaa? Päähä. Ah, kerkesin ampuu jalkaa. Päähä. Onks sä Slimi ikinä niinku... En. Kosketellu ittees? En. Etäs suihkussa? En. Miten sä sitten peset ittees? Ei puhuta siitä. Miten niin näin? Täältä saa vaan ammuksia, muttei aseita. Mitäs täältä huorulilta saa? Täältä saa vaan vittu kenkiä. Ja mun mielestä se pitää just käydä siellä... Ei kyllä täältä saa aseita. Mä ollaan taas vittu patlessa. Mitä sä nyt oot? Mä oon vittu tuolla. Mä tuun nappaa sun kyytiin. Saaks sä pyssyn sieltä? Joo, nää kaikki on maksullisia. Täällä ei oo ilmaisia. No ihan sama, ota nyt joku vaan. Mäkkiä! Tulee! Mistä mä näen paljon mulla on rahaa? 291. Mä vittu saa mitään muuta kuin revolveri. Tulee!
Äkkiä nyt saatana! Mä ostan vielä ton yhden. Joku popittaa penduluumia. Meillä on hieno pikappi sitten. No tulee! Tää ostaa 100 vuotta näitä aseita. No mä menen metsästään sun vanhempia. Ah, sun isäs näyttää olevan tuolla. No ja aseet ostettu. No niin, tuu pihalle, niin mä nappaan sun kyyti. Pihalle! Mä tuun! Siinä sä tuut vittu tyyt. No. Ei se ollu ku poliisiauto. Äkkiä! Mistä tää menee kyytiin? Fää. Mitä mä pitää tehdä? Defata tätä välikköä vai? Oho. Mennään sinne taloon. Oho! Tänään löysi naatti. Täällä on kyttiä, varo! Se räjähtää! Ajan jumi tää. Heitä naattia sinne, jos sulla on. En mä tiedä, mikä se snappi on, ei mulla naattia kyllä. Noniin. Kävi päkö pelöstä. Ei oo naattia. Tätä ei kyllä hirveän tosissaan jaksa pelata. Mä kuolin heti. No sä et oo niin kakkoja. Mammoa vahingossa. Final stage. Tuon äkkiä! No joo! Missä sä nyt oot? No tuon vittu tähän kyy... No älä sitten tu. No voi no, vittu! Tulee! Kato, paijas on tossa. Tossa vasemmalla! Oi vittu, kun tää ei käänny! Ammu! Tuossa kyttäauto, ajetaan päin. Perkele! Eikö sä saanut sen yhden? Sain vissi. Hyvä! Pane pois, pois! Autossa pois! Se kyrvähti se auto. Vittu, auto tänne. Noni Slimi. Tuu tähän pakettiin. Oi vittu. No, älä nyt vittu lähe! En mä vittu pääse. Kokeile mikä nappi se oli. No vittu F, ihan sama, menkää vittu te. Your droppi. No mennään tonne meidän droppiin sitten, ilmeisesti. Mut siis. Oho, sori. Aa, vittu, sieltähän tullaan kova. Faijas. Oho, säkin näit varmaan kun äijä lensi X-asennossa. No jokuhan ampu mua. Kyttiä äässä. Äkkiä mun auto sytty palaa ja vitsi räjähtää. Varo, varo. Siellä on ihan vitusti kyttiä. Kato, tapoi jonkun naapin. Mäkin tapoin. Onks täällä posseja missään? On täällä kai vielä yksi. Tänne täällä takana! No vittu, tänne droppiin pitäis tulla. Kuoliks, noni? Se on tässä aidan takana on yksi. Yes, hyvä. No miksei kukaan tuu vetää tuota meidän droppia vittu? Mä oon tulossa. Aa, tässä on tää hyvin. No niin, tää ei. Tällä... No ei sulla ois ollut mitään droppia. Mä ammun sua. Et varmaan. Mitä vittua? No ei se osunut, saatana. Onks siellä vihuja? Oh. Oho, voitetti, jumalauta. Mä oon fugme. Eiks oo? Joo. Mä oon Fugme. Who's the Fugme? Who's the little piggy? Who's the little piggy? Mii! Mii! Tässä oli vähän rahaa. No niin, on ihan vitun perseestä. Sieltä saa joku miljoonia. Sellaista keikkaa pukkas taas, että... Pitäisikö meidän nyt olla ready vai ei? En mä tiedä. Oho, sori. Mitähän mä en nyt pitää tehdä? Mulla ei mitään käry. No, nyt me ollaan taas sitä... Otetaanko me uutta tehtävää vai... No, voitais ottaa. Mitä mä pitää... Mä en tiedä, miten noin... No niin, nyt me ollaan ready. Mun mielestä auton taaksekin pääsi istua jotenkin silleen niinku... Se ei ollut mun mielestä F. Vaan sille oli kai joku oman. Ja aina aviska. Mä katon nopeesti.
control paskat. Slayer! No mitä? Eks niin? Niinkö? Mitä? Annaks kialari? Missä, miksi mä saan tehtäviä? Oho! Vitun Facebook. Pulum, pulum. Oho. Mä oon vähän vitun kuppainen auto, on paremmin. Perkeä. Noni, me ollaan tehtävässä. Noni. Me pitää käydä lokkeilemassa. Luutti on niin vitusti. Oh. Niin me mennään lokittaa. Tuu nyt pihalle siitä autosta, ja siis menet siihen ikkunaan. No ei varmaan, kun sä tolleen aina. No mitä sitten, että sä voi kuolla? Sit voi johonkin seinään. Ai niinku nää. Oho, tää menee paskaksi tää auto, hylkä. No meidän pitää pöydä toi kuitenkin. No suojaa! No ei sit pelata vittu kun on niin hanko. Molemmat yrittää pölliä eri omista. Mä sanotan sua ennen ja sä et voi sille mitään. No mene nyt vittu sinne autoon! Mitä helvettä, ei me tota pidä ottaa. Sulla on nyt se paketti, tuu kyyti. Ei ne. Tää soi penduluumi täällä autossa. Sähän näet mun pikkuhousut. Sämpylävilkku. Jep. Tänne mä jo. Pitää murtaa tänne paskaa. Mene sinne! Mä katon, että joku tappaa sut varmasti. Jos joku tulee uhkaavasti kohti, niin... Rupeeks mä nuolla? Et sä ottaa tätä vitun pakettia? Ai. Noni, mä otin sen. Mene! Mietit, että mä kossitoon. Mene vittu sinne autoon. No vittu, kyytiin. Mene! No ei sit pelata, kun on taas niin vaikeeta. Kaasu, äähän Fire Squad. No, täydellinen parkki. Nyt me kuollaan tänne. Onneks me ollaan aina niin positiivisia. Paljon sulla on kyhnyä? 600. Aa, aika nihkeästi. Sulla on varmaan kuin miljoona. 4400. Nyt hitto. Aika lähellä miljoonaa kumminkin. No on se. Päästään polttamaan sun faijas auto. Komealla luisulla mentiin. Tosta olis saanut panoksia. Ja panotsia. Panotsia. No mennään nyt polttaan mestat. Mistä palaa? Pystyykö tuon kytän päältä ajaa? Vittu. Mistä tyytä triptaasta? No vittu, ei sitä päältä pysty ajaa. Ei kun ne ei oo meidän tehtävissä. Ei näköjään höh. Harmittaako? No vähän. Kyllä mä tiedän, että ne ei oo meidän tehtävässä, mutta niinku siis sillä niinku, että olis voinut niinku... Tähän meni kivasti, jäi heti auton alla. Oi saatana, vaitettiin granaatilla. Toisella! Voi vittu! Kuoliksä? Kuoli. Tu sä oot huono. Kosta mun surkee kuolema. Tapa kaikki. No ai nyt miten... Jaa sä... säkin kuolit sopassa. No älä... No mähän sanoin, että vittu mä jään auton alla.
Tässä pystyy jotenkin näitä panoksia pistää. Mulla on toi ammuslaatikko. Sepä se. Mitäs toi Crackluola nyt pääsee polttoon? Sinne ylös pitää mennä ja sit siellä on ikkuna. Sit siellä katolla on se yks äijä vittu. Joo. Din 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 din. Mä tuun. Mä näen se. Ammu se. Joku... Sillä on parempi ase kuin mulla, en mä pärjää sille. Mikas, onks sulla pelkkä revolveri? Ei, mulla on se... No sillä on sama ase kuin meilläkin. Onko? On. Ai. Se vaan tappoi mut niinku heti. Paijasko se sut? Helvetin liäkeellä. Sleepy! Tuo sä ei oo. Mitä näkee? Meidän pitää voittaa se. Mä yritän ampua sen täältä piilosta. No mä enkö... Hei mä tapoin sen. Nyt no. Äkkiä vittu polttaa se Jeesus-taulu. Saatana. Arvaa kenen taulu se on. Mä poltan suojaa. Tiedätkö sä kenen taulu se on? Voitko uskoo? No niin, käydään hakemaan toi puuhakassi. Tuolta se tulee. Missä se on? Tuolla kaukana, sillä on auto. Tuu pois siin! Tappas paska. Tuu nyt äkkiä! No se ajo mun yli! Näinkö sä nyt vaan kuoli? Mihin vittuun se äijä meni? Kai se menee tonne meidän capture-paikkaan. Mm. Missä sä nyt oot? Tuu tää nyt ysi tätä autoa viikon. No tulee! Missä sä nyt oot? Sano! Tässä näin, saatana! No niin vittu, kauhella höökinä sinne sitten. Vittu ajo heti. Ajo heti. Se oli jossain. Vittu mä ajoin taakse nyt. Meidäsi kaatua kyljeltä. Varo, että mä ajan päälle! Mä menen täältä ylös. Onks se siellä jossain? On. Missä se on? Siellä parvella. Tuo en mä edes näe täältä sinne. Se on aika heikoilla nytte. Mä asuin siihen pari kertaa. No mene vittuun nyt sen autos kanssa. Siis missä se vitun paikka nyt on? Mä oon ihan kujalla, että missä se on. Onko se tuo sisällä? Ei vaan siellä toisella puolella, mistä se oli tohi. Me pitää mennä niinku tonne toiselle puolelle katua. Mä oon niinku täällä capture-paikassa. Tossa se on. Tuo äkkiä, mä näen sen äijä. Mäkin näen. Mä oon sen takana. Ampu. Yes. Tässä on se vitun laukku. Otatko sä sen? Noni, joo. Äkkiä. Pirssi sitten nopeasti. Tässä on tää vitun pikappi. Joo, otan se. Ne pitää vaan pitää sitä. Vartaa mieluummin ajajaa. Pois. Mä en pysty ampuun ollenkaan. Ja mä ajan sitten mieluummin. Näinkö tää painaa tää auto nyt vähän enemmän tai jotain? Tää on vähän, joo. Tää on ihan saatana hidas. Pitäisikö ottaa toi? Minä vittu? Otan tää urheiluauto. Sillä pääsee driftiin. Älä mene sitten lokki. Mä ajan. Koska mulla on tää vittu. Ai vittu! Äkkiä! Tuonne vittu kyytiin! Ammu se! Tulta! Ei tää kulje mihinkään! Niin, mulla on se laukku. Mä kuolin. No näin, näin näköjään teit, joo. Se räjähtäis sun verran. Vauta. Ei se mitään. Oho, nyt tää sitten pala. Tulauttaa! Tulee! Joo, missä sä menet? Tuolla. Missä sä nyt oot, vittu? Täällä ne. Vittu, homma auto jostain. Tässä on auto ton aidan vieressä. Oot tässä vitun auto. Ne tulee sieltä talosta. Mä yritän juosta. Tuu äkkiä mun perään. Mä en uskalla kattoo selän taakse. Tulee! Tulee nyt. Mä sain sen tapettu. Tuu nyt äkkiä tänne, täällä on auto. Come on! Äkkiä! Tule nyt vittu! Ota toi taksi! Ei vittu, ota tää ihan sama äkkiä! Ota nyt vittu se auto! Äkkiä! Mua pelottaa ihan vitusti. Ne tulee autoon! Heitä ympäri vittu!
Noni! Aja ohi, aja ohi! Tee nyt vittu! Mä en päästä tekemään! Mikä se on? Kaasua! Näin tää kuuli sen takia mihinkä ku... Äijä tuli pihalle sieltä. Kuoliks sä? Kuoli. Toi joku mega-äijä. Sä vaan kuoli. Ai vittu, sinne meni auto, no niin. Miksi sä hyppäsit pois sieltä vitun autosta? No, ei pystynyt, kun se auto ei kulje, kun sulla on se vitun auto. Ei vittu. Tää syö olla jossain pakettiautossa, kun se on täynnä äijää. Kato, niin siellä se on semmonen kunno... No niin, ota sää, se mennään kahdella eri autolla. No niin. Siellä se näkyy. Joo. Kaasua siis saatana. Siinä on äijä sitten. Vähä. Ees mä tapoin sen. Onks sä missä? Täällä näin takanas. Sieltä mistä aloitettiin. Tuuks mä autolla sinne? Luvaa. Kato, voitettiin. $191. Ei oikeesti vittu mitään, oho. Näitä tehtäviä pitää tehdä miljoonat, sä saat vittu... Vittu on huonoa rahaa. Älä tuu vittu kyytiin. Mutta keittää vissiin tää meidän auto ihan just. Noniin, vittu tää sitten palaa. Hyppää pois. Toi niin mä... Ei vittu, tuo joutuu... Saanko me lisää tehtäviä? Voitais me tehdä. Mennä koota. Mitä vittua? Koo. Nyt mä oon ready. Tää saadaan pirssi. Mä oon takanas. Vittu aja päällä. Menee! Näköjään täällä sun mutsia missään. Tuolla. Kuole nyt saata. Äähän se kuole. Mitäs mä pitää tehdä? Eiku ei me olla tehtävää päällä vielä. Ei me ollaan nyt valmiita, mutta se tehtävä tulee sit kun se tulee. Mutsis. Äähä. Tuossa menee äijäs. Hyvin vaan kolattaa ton peltun. Kerkesin ampuun sen pistoolin. Nyt he keren. Mutsis juoksee tossa. Muut on sivun lisät. Me saatiin uusi joukkuekaveri, Coca Dealer. Myyköhän se kokaiini? Tai Coca-Cola? Sosasola. Tänään mun sämpylään koko ajan, kun mulla on tää hame päällä. Niin no. Niin meidän pitää mennä. Capture on tuo. Mene! Vittu se lähes kaidetta päin. Mene! Ei vittu. Vittu mitään menoo. Aika huonoa keikkaa nää tekee, kun ne saa alle $200. Älä. Aika surkeeta keikkaa oikeesti kyllä. Mennä äkkiä sisälle. Tuolla on äijä. Tossa se menee. Oh, sorry. Katolta ammuta. Joo, se on sniperi. Ai vittu, juu, mä putosin sen komeasti. Tapettini onko sen muuan Black and Yellow. Eikö se oo? Vitu Black and Yellow. Tossa laukku olis. Sitä ei pysty ottaa, kun siellä on se vitu sniperi. Täällä on kaks sniperi. No mistä vitusta on tuolta? Toi auto antaa vähän suojaa, mutta mä yritän. Päätä alkaako se oman Black Knightin jaloa. Et sen auton taakse vai jemmaa mitään? Pääseks toi? Aaaa! Black Knightin jaloa. Vittu mikä kämpäri. Älä. Sinne vaan, laukkuun hakee.
toisen pitäisi niinku häiritä sitä ampumalla koko ajan ja... Niin tästä vaan kun löytäis vittu tarpeeksi ison auton, niin toinen vaan ajaa sen siihen eteen ja sit on vaan siellä takana jemiksessä. Ne hakee sitä laukkua. Joo, mut tapettiin. No, joku tappu kyllä senkin. Mä saan lokitettua assistia. Yllätystä voitettiin. Eiks niin? 170 rahaa, hyvää keikkaa. Oo. Hyvää keikkaa. Kyllä vittu, nyt puhutaan isoista rahoista. Jep. Tää nyt on. Kolme keikkaa, että saat panokset takaisin rahana. Sä oot? Mä oon tässä jo parkkipaikalla. Mä tiiän. Paina koota. No nyt mä oon ready. Mä en edes tiedä, missä sä nyt olet. Sä oot tuolla, joo. Mulla on vielä 600 metriä sinne sun luo. Mä tuun kohti. Mut siis. Oho. Aa, sä tulet sieltä. Tuu lähemmäks. Onkohan sä tuolla? Mä menin näitten kavereitten takapenkille. Mä oon teitä sit täysiä kyllä paa. Mene nyt häähää. Vitun kyttä sinne joudut olla jäämään kyljellä. Ajo paska. Noni. Mä tuun ajan tätä ainakin päin. Se nyt on ihan varma. Ei mene tonne kohteelle, tehtävä alko. Vittu ei kääntyny. Tuu kyytiin, tuu kyytiin. Joo. Vittu koko köyri on samassa autossa. Tässä kyllä vähän, siellä menee sementtirekka. Mä oon muuten oman vahingossa vittu, kun sä olit tossa ees. Sain mitallin siitä, kun mä tapoin sen. Ei vittu. En mä ois tajun, mä ajattelin, että oho nyt mä oon... Hyvä kaveri vittu. Älä. Se oli vahinko. Mä menen ainakin autoon sisään, että sä muakin on. Tuu nyt pihalle sieltä. Oho, ei ollu muuten edes kaukana. Mä sain enää henkeä. Pitäisikö mä hypätä pois? Nää. Tossa! Vittu! Tässä käys olla hyvä heittää vaan naa. Puolta pystyy vaihtamaan tän olkapään puolta. V. Slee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 
No niinkö? Mm. Ei, sitten mä puhun sulle aina. Mitä tässä pitää nyt rikkoa? Taju. Tässä on tää... Tää on vittu turvakamera. Eiks tää ampuu vai? Näköjään. Kyttiä alhaalla! Toi vittu tappoo mut toi oma puolueen, toi neekeri. No mä tapoin ainakin se, jos se suuttuu mulle. Toi vittu horro tulee pidättää, mutta ampukaa nyt saatana se. Mä vittu ajan tappaa sen meidän puolueensa. Ja sen Niko. Niin. Kauheko, kun se keuhkot on laakalla. Fuck the police, fuck the police. Mä tuun sinne, älä pelkää. No spreijaa! Onks sä Slimi ollu joskus katulapsi? Oo. Pietarista. Vittu toi tappaa helposti toi äijä. Missä se oli? Nyt siinä vitun nurkalla. Ampuu tällä vitu sniperilla. Helppo, tommosena nyt varmaan on vitu murjoporukka. Tässä vittu varmaan itekin ostaa tommonen pyssy. No voi vittu se räjätti mut tänne auto. Ei kokkaan 5x5.
Mulla onkin on $37. Sulla on $24. Hyvää rahaa lähtee keikasta. Kauhea kyhyny. Vittu, mulla on kova auto. Mä pölin joku pelaajan mini. Näköjään, siähän sä menit. Kauhea pörinä kuuluu. Apua! Oho, vittu tapoinsa saattaa. Joo. No missä sä nyt oot? Autausmaalla. Mä olin pikkasen hienoin asento. Mä istun vaan maassa pää tuolla vakinassa. Pää vakinassa. Mennään eellä. Mä oon jo eellä. Oho. Täällä on vihollinen, apua! Vittu! Missä sä aina oot, kun vittu sulta pitäis saada apua? Auttausmalla. Ei saatan. Ei saatan. Slimmy! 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 No! Moi! No missä sä nyt ite oot sitten? Tulossa! Mä auttaa, vitu paska! Noniin. Miks sä menet kuolee, onks sä vähän... Vitu blue... Mikä tää on? Onko se Blue 65 vai mikä? Ei fan, 65. Blue 65. Blue 65, kyllä. Sama artikko. No tapoin sen vittu. Vahingossa. Ja tässä pitää tuhota, no niin. Missä sä nyt oot? No, mä tuun pakulla. Pakut on kyllä hienoja autoja. Paska. No tuu nyt vittu, mä oon taas sun takana. Eessä, tuu tänne. Vaara. Mene nyt. Takaa mut. Kauhee töyryt. Me kuollaan tällä matkalla. Kato, se ampeja tulee takana. Ja vasemmalla on tota... porukkaa sitten. Oho. Tää paketti on hyvä, kun tässä ei pysty niinku ampuu noita kavereita. Jep. Oho. Mä granaatti! Joo, huomasin. Mä oon mun kaveria vahingossa selkä. Ja varmaan kuolis. No niin. Mä räjähdin ilma. Varo! Ja se kyynelkaasupyssy. Toi yksi kyttä muija vetää ihan vagina paljaana tuolla. Niin. Bikineissä. Voisi tästä itsestäkin tästä bikini huora. Mikä tossa on South Parkissakin se ihmeen se... Tai ainakin oli joskus se ihmeen... Mikä se vitun reporteri kääpiö bikineissä? Säijä. Niin mitä sitten? Niin, mut siis kumminkin South Parkissa oli se kääpiö äijä, joka oli bikineissä. Tää kattoo vaan, ettei vihut yritä ajaa päälle tuota selästä. Tää on nyt tuo katolla. Nääks sä? Sä tullut taaksemmaksi tänäänkin. Jotenkin tuntuu, että kytillä on helpompia tehtäviä. Sama olo mulla oli kyllä viimekskin. Missä sä nyt oot? Tulee! Hyökätään! Noin sä hypit edessä, niin mä ammun sua selkään. Ammu se! Oi saatana! Nyt saa. Kato, kuole. Mennään! Mä spreijan tän ekan dildo. Joo, mä menen tuohon ylös suojaan. Mitä se, eikö siellä ylälläkin ole se joku questi? Oh. Meneekö kauan vielä? Hyvä.
Joo, sitä pitää suojellakin. Mikä tossa räjähti? Mä tiiä. Hyvä, noin sun vitu housut. Oli vähän vitu housut persevassa. Hyvä, okei vaan ES. Ota sä se kisakirja, niin mä otan taksiin. Kato, kun mä driftan tästä eivä ympäri ja... Kato, kun mä pakon... No, oi. Mä yritän tippua sun päälle. Ja katolta. Mä en oota sun. Vittu, mikä leikeri. No tää on heti tässä vieressä tää vitu. Mä pölin silti auton sitä varten. Vittu, tää keikan jälkeen oikeesti mä ostan ton sniperi. Mulla menee hermat. Se on varmaan ihan sairaan hyvä. Se on pari laakia, saa kuolle. Koska Slimi ois natsiin tää ääs? En tiedä. Tässä saa sitä rahaa? Mulla on vaan 7 kuolemaa. Joko tää tehtävä päättyis? Kaut tonne oikealle ylös. Voi vei. Ei ihan hetkä. Missä sä nyt oot? Tuntuu, että me ollaan niinku... Ei kun mitä vittu, ei mitään. Mä otan tän takakireen mini ja lähden vaan ajelee. Oho. Takakireen mini. Miks se kuulostaa niin sulta? Joo. Mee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 
Autaa. Mä tuun auttaa sua. Vittu, et varmaan tuu. Älä! Vittu, ei, ajoin tohon. Mennään littaan, et saa kiinni. Sieltä se satana juoppo tulee vittu sillautaan. Jes, hävitti. 700 tulee. Kyllä mä saan 151. Mä tein taas niin hyvää keikkaa. Hää, ajoit ohi. Mennään littaan tuonne perään. No niin, mä en enää pääse tohon mun mini. Slimin mutsi. Jääkö ruumis? Sitten premiumia ostaa, että... Ei toi viitun viesti tuu aina. Mikä viesti? Mulla tulee joka vitun kerta, kun mä toi tehtävä päättyy, tulee se viesti. Jaa. Premium now. No osta mullekin premiumi. Me vitus. No ota kiinni! Faijas. Mulla on joku vitun paketti. Mulla on sysleri. Toi yksi ei edes kuollut, kun se etsin yli, se polvilteen tuohon maahan. Katteli ympärilleensä. Jaa, ihmeissään. Muita sä että Tokyo Driftit johonkin paikkaan. Ei olla lähellä. Tuli vittu ottaa kiinni. Ai vittu! Ota mut kyyti. Tehtävä auto. Tule! Ojan suoraan se on vitun kulma. Mä yritän ampua sut tuohon penkiin. Älä! Tää auto keittää kohta, faijas. Oho. Auto sitten palautu pois. Ei toi ajaminen oikein luonnistu. Mistä me saadaan pirssi? No, tässä on. No mene nyt sinne autoon, me ollaan itellä joku pakettiauto. Mennään äkkiä nyt sinne. Mihin pitää mennä tuonne? Autoon sun. Ei vittu, siellä tulee betoniauto ja kaikkea. Vittu, mä jäin vähän jälkeen, toi betoniauto vei mut mukana.
Vaara kyttää! Missä sä meet? Se on siellä. Mä vahdin tätä autoa. Kyttä on natsi, Hemli. Mä en oikein tiedä, mitä tässä niinkin pitää tehdä. Meidän pitää vaan vartioida tätä autoa, mikä on tässä parkissa. Niin kai, minä tiedän. Eihän tämä nyt ole kovin kriminaalia. Tää mä oon tappanut 2. No tulee! Missä sä nyt oot? Mä oon täällä C:llä. Täällä on... Mä oon D:llä vittu 1. Mä tuun auttaan sua sieltä. X ja porukka. No on täällä ainakin 1. 2. Joo, mä tuun. Kuole vitu huora. Oi, 3 tappoa. Tuu nyt auttaa! Ja saatana ymmärrät, mä pelkään. Mistä vitusta? Näkö jää? Vara! Sitten tässä on niin paljon tätä vitun liikennettäkin. Mä otan objektiivin auton takana. Onneksi toi auto vittu tuo ajopäin ja pistää tuolla suojan tuohon eteen. Oh, tossa on ihan nurkan takana. No, mä otan vitu objektiiviauton takana piilossa. Onks siinä kyttä? Ei toi. Hei, nyt tulee! Ja tosta on katolta vai mistä vitustakaan sammutaan? Mä sain ainakin yhden. Joo, sieltä vitun nurkalta ammutaan taas. Kuoliks sä? Eh. Tää on se itäblokin paska. Mitä sä nyt oot? Mä oon tosin nurkalle ammuskele. Assistia. Joo, saa sen päältä. Kauhan me nyt pitää vartioida näitä. Meillä on varmaan vielä minuutti 40 sekuntia jäljellä. Aa. Oho, nyt on taas kertynyt kyhynä. Mulla on kohta 6 tonnia. Tämä menen tänne pömpelin piilo. Ja kastia. Mulla on loppuun ammukset. Tää on niinku jostain sotaleffa. Jollain napilla sai sen ammuslaatikon, mikä vittu se oli? Tää on vaan niinku jossain sotaleffas. Lippaa, ammuksemme ovat vähissä, emme kestä enää kauan. Ammutaan itsemme. Anna nyt vittu sitä ammulla, se ei vielä ampua sut. Oot niin ruma. Mulla on tää saatana, millä saa näitä ammuksia, mutta millä vitulla sen sai? Tuolla on ykkösellä varmaan. Kyttä on täällä, tulee tänne. Vars ampuu sua! Älä tuu eteen, mä oon sun kanssa laatikossa. Katot, se voi olla, että se tulee siitä ovesta. Mä veikkaan, että se menee tonne C:tä tuhoamaan. Niinku se meneekin. Mä kuolin. No yllättävä. Mikä vittu se on se saatana? Tänne D:llekin ollaan tulossa, voi vittu, mulla kun revolveri saatana aseen. Tällä saatanan ruodolla saa mitään aikaiseksi. Tulee! Jes. Päätynyt. Aaaaah! Nyt tuli ihan hyvät rahat. Mä sain 435. Mä sain 756. No hyi vittu, etkö joku premiumi? Eihän ole. 3 tappoa ja 2 assistia. Paljonkohan se premiumi maksaa? Mä en tiedä. Mennäänkö sinne ihmeen lobbyan? Mennään ostelemaan tuotteita. Joo. Mä pystyks täältä ostamaan noilta horolta aseita? Pysty. Käydään soppaa jossain. Menee! Paina koota, että not ready. Joo. Fires.
vittu kuolennut, saatana, no niin. Tässä pystyy tekemään rahaa sillä saatana kamojen pöllimiselläkin. Niin, no eikö siitä saanut ihan vitun liikkeestä? Mä oon muista toissa. Mene! Fajas kuoli. Sukus on tossa. Tos on hyppyri. Heti perään ei oo. Hyvä, ettei tainnut päin. Tossa on. Tupla hyppyri. Suoraan vastaan. Katso sun perheen kävelee kadulla, koko vitu sun suku. Aaaaaa! Mäkin mekon alla. Fajas menee tossa edessä. Tää... X-asennussa. Mä oon sun äänen ylhäällä. Et oo. Niinkö? Niin. Muistan tästä on ammuksia. Vähän kriipin näkönen akka. Kähän sitä vois silti paijata. Buy us, fuck you. Toi se vitun buffu-merkki tossa vitun pilvessä. Buy us, fuck you. Joker. Pitäisikö mun ostaa sniperiä sit tommonen... Mä ostan tommosen. Noo. Ei vitu rahaa. Itse rahaa päällä. Vai miten vitun paskabiisi meni. Noin. Mä ostin täysautomaattipistoolin ja... Ees. Täysautomaattipistoolin, sit mä ostin sniperi. Mä haluan vaihtaa ton pistoolin. No ei vittu, mene helvetti. Mitä mä ton pistoolin voin vaihtaa? No sano! No en tiedä, saatana! En niin et tiedä, mä ammun sut. Jos mä ammun sua nyt päähän, niin kuolekohan sä? En tiedä. Jät näköjään. No, kyllä vittu pulssi alko kuuluu. Ai saatana, älä! Lopeta. Mä tapaan sen. Et varmaan. Et pysty juokseen karkuun. Miten mä pystyn käyttämään tätä Field Supplier-paskaa? Käytä! Mä ostan niitä granaatteja. Fragi. No, mulla ei enää 2 000 rahaa. Vittu, mä haluan vaihtaa sen pistooliin. No niin. Rahaa päällä. Missä se mun pistooli on? Mitä vittua? Mä ostin sen automaattipistooli. The fuck? Hei vittu, tää on paskapeli. Joko me nyt lähetään tappaa? No lähetään. Tulee! Mä en ymmärrä, miksi mä en saa tuota granaattia. Ihan vitun sama. Tulee! Paina K-ta, sä olitkin jo. No. Voitais vetää yksi tehtävä täällä, että voitais vaihtaa sen toiseen paikkaan. Paijas. Mm. Oho. Muistakaa me vedettiin sitä, missä on se... se rakennustyömaa, missä tota vaan piti tappaa toiset. Mä ajattelin vaan autolla kelpa. Joo. Sukus on tässä. Mihin päivään pitää mennä? Kuordaan. Okay. Ai saatana.
Sitten voitais kokeilla sitä Halloween paskaa. Mä yritin kokeilla sitä tosiaan, mulla ei ollut aseita ollen. Mä nyt pois sieltä. Tossa on äijä! Se on siinä auton takana vitun dildo. Vara naatti sieltä, tuu pois sieltä! Mitä tää vittu tuu? Pussi päälle, oli hyvän näköistä. Ei jää vaan jäi auto. Hyvä, mä ei kolmista en ota kymmentä vastaan. No ei oo paha. Mistä nyt saadaan auto? Tää akka ei jaksa juosta tän sniperin kanssa. Mä ammun sut. Nyt varmaan ammun. Etän ammun. Tänä sun homsut on vähän hirveen näköiset. Se on kriminaalia nähnykään vittu. Paras. Näet vittu ihan juopolta. Miks meidän pitää vahtii tätä? Vittu! Ammutaan sua. Ai kun mä ammuin ton siviili, kun se oli mun äässä. Ammutaanko meitä jostain? Ei, mä muun tosi viili vaan kun se mun ees. Joo. No. On tossa saatana kaupana vielä! Missä vitussa? Mitä vitulla? Toi niinku tiputtaa mut ainoastaan yhdestä. The fuck? Mä niin nauraa jos sä kuolet sinne. No, ajatan itseasiassa poikki, mä soitan puhelun ihan kohta. Yhden kuoleman jälkeen, niinku näin. Vittu kolme laukausta sniperilla, että kuoli. Mitä tää nyt vittu lakaa? Joo, kohta takas.